Muistatteko somekissan? Naisen, joka luulee olevansa kissa. Mä kuulen, että sä koet olevasi kissa. Se ei ole mikään uskomus, se on fakta. Jos ette muista tätä suurta hamaa mun edelliseltä videolta, niin mä suosittelen katsomaan sen ennen tätä videota, koska tässä videossa käsitellään, mitä sen videon jälkeen tapahtui. Mutta lyhyesti selitettynä, somekissa on siis tämmönen nainen, joka luulee olevansa kissa, tai ainakin esittää luulevansa olevansa kissa. Se siis tekee OnlyFans-videoita ja se tekee tämmösiä rakebait eli raivoansa TikTokkeja saadakseen mainostusta tällaisen kontentille. Valitettavasti somekissan aika Suomi-TikTokin kuuluisimpana somekissana saattaa olla ohi. Mutta jotta te ymmärrätte miksi, niin meidän pitää aloittaa ihan alusta. Tai ei ihan niinku alusta, koska se edellinen video tuli niinku ennen tätä, mutta jostain siitä lopun alusta tai siitä keskivaiheelta tai silleen tiedättekste. Mun videon jälkeen somekissa jatkoi ihan normaalia suomalaista kissailua. Mä erityisesti tykkään tästä videosta, missä somekissa käy kusella hautausmaan hiekkalaatikolla. Mihin se kissa oikein mennyt? Mitä sä täällä? Sitten löytyy tietenkin OnlyFans-yhteisvideon mainos kissatappelun muodossa. Shhh! Muunlainen kissa on oletettu pois mun reviiriltä. Shhh! Ulos täällä! Ulos täältä! Ulos täältä! Tämä ei jää tähän. Jonka jälkeen alkaa pitkä saaga somekissan raskaudesta. Mulla on uusi ihastus, Olli Kalli. Pitäis vaan vielä päästä ulos tapaamaan sitä. Räti, voitko päästä mut ulos? Olli odottaa. Haloo, Olli, oletko siellä? Älä huutele, kun enää se postiluun postaa. Somekissa tulee siis raskaaksi Olli-kissalle. Olli, tää on se, mitä mä oon aina halunnut. Olli, tää on se. Ja koska hän on kissa, niin hän ei voi vain käydä synnyttämässä ihmisten synnytysosastolla, vaan hänen pitää mennä eläinlääkäriin. Mä menen synnyttämään kissaklinikalle. En voi mennä synnyttämään naisten klinikalle, koska siellä ei osata hoitaa muunlaisten synnytyksiä. Mä en oo saamassa mitään vauvoja, vaan lentuja. No valitettavasti kissaklinikalla sanotaan, että täällä saa synnyttää vaan oikeat kissat, joten somekissa joutuu synnyttämään saunassa. Mä oon otettu synnyttää kissaklinikalle. Ne sanoi, että mä oon ihminen ja mun pitää mennä synnyttää naisten klinikalle. Mä en tiedä, mitä mä teen. Mun on pakko mennä synnyttämään tänne saunaan. Mutta onneksi synnytys onnistui ongelmitta, ja somekissa synnyttää monta oikeaa kissanpentua. Mun kissanpennut syntyi viime yönä. Ne on kyllä ihan oikeita muunlaisen pentuja, ja pennuille niille tulee tosi paha mieli, kun tulee tämmöisiä kommentteja, että ei ole oikeita pentuja tai on feikkipentuja. Ei teistäkään tuntuisi kivalta, jos joku sanoisi, että nyt tuli vääränlainen vauva. Ei se tunnu hyvältä. Mun kissanpennuilla on ruoka-aika. Alisa ja Emilia juo nyt tätä kuohukermaa. Tää on kyllä mennyt jo elokuussa vanhaksi, mutta näin tästä vähän se hyvin maistuu. Mutta, kuten tutkimus jo kauan sitten totesi, kissaa ei kiinnosta. Olli tutustuu pentuihin. Mitä pidät Olli näistä? Olli! Ei kiinnosta. Kun somekissa on onnellisesti synnyttänyt, tapaa hän Markku-nimisen kalan vessanpöntöstä. Mikä sun nimi on? Markku. Tän Markun juttu on se, että Markku haluaa takaisin vessanpönttöön. Laita mut takas vessanpönttöön. Nyt heti. No, Markku sitten tekee urhean pakonsa ja katoaa somekissan vessanpönttöön. Markku, ei! Mä lähden meneen nyt. Mutta onneksi somekissa tapaa hyvin mädäntyneen Markun vielä kerran paikallisessa nistivessassa. Markku, onks sä hengissä? Kaiken kaikkiaan somekissan Markku-sarja oli aika 5/5. Meitsi nautti Markusta. Kato taas. No, tähän väliin tulee ainakin yksi semmonen huutispulu. Mitä sä siit tuijotat, hä? Sitten täällä on, no, kuuluisa somepersona Wuffeli Puffeli. Mun sängyssä on joku vieras norttu. Mitä sä täällä teet, Wuffeli Puffeli? Hei, sä ymmärsit väärin! Me ollaan vaan kavereita! Ja tosiaan seuraavana on somekissan lainvaihtosaagan vuoro. Tässä olisi nyt sitä somekissan rakebaittia eli raivoansoitusta parhaimmillaan. Meinaan somekissa esittää, että se saisi Kelalta rahoitusta ihmisestä kissaksi hormonihoitoon ja leikkaukseen, joka suututtaa kahdenlaiset eri ihmiset. Ne jotkut transaktivistit tai jotain, joille tää on aika suoraa vittuilua. Ja sitten ihmiset, jotka huutelee netissä päivittäin Kelarotille, että mee töihin, koska ne käy Raksalla duunis. Kiitos sulle veronmaksaja! Kun musta tulee oikea kissa, niin mä pääsen työkyvyttömyyseläkkeelle.
Halleluja! Somekissalla oli tapana vittuilla näissä TikTokeissa niin oikeistolle kuin vasemmistolle. Enkä mä voi sanoa, että se on mitenkään huono strategia, koska sosiaalisessa mediassa oikeasti tuntuu menestyvän tosi hyvin asiat, jotka aiheuttaa vihaa. Tähän mennessä kaikki oli vielä suhteellisen ok. Somekissa vittuili vain hieman Jussi Halla-ahosta. Mun Pentu sanoi äänestävänsä Jussi Halla-ahoa, ja mun oli pakko teipata sen suu, koska toihan on vihapuhetta. Sanan vapaus, niin se on tosi tärkeää, paitsi silloin, kun sanoo vääriä mielipiteitä. Niin... Ja transihmisistä. Mutta sitten hän saattoi mennä vähän liian pitkälle. Tästä meinaan alkaa somekissan Sigma Ball saaga. Joten somekissa rahan ahneuksissaan päätti, että on hyvä idea esittää menevänsä Juhani Sigma Ballsin kanssa naimisiin. Raha tulee. Tämähän oli tietysti tosi kova markkinointikampanja, josta puhuttiin kaikkialla. Mutta valitettavasti Sigma Balls on äärimmäisen kyseenalainen hahmo monella eri tapaa. Ja monet ihmiset eivät hänestä todellakaan pidä. Mä oon itekin hyvin vahvasti huomannut tän, koska jos mä mainitsen Sigma Ballsin videolla, mä saan about 100 kommenttia siitä, miten Sigma Ballsista ei saa puhua. Somekissa sai myös Sigma Ballsin näyttämään hyvin varakkaalta onnistujalta näissä videoissa, joka varmasti suututti monet Sigma-vihaajat. Ja tämä saattoi hyvinkin liittyä somekissan lopun alkuun. Mutta nyt mä haluan puhua hetken Sigma-patjasta. Siinä on legendaarinen Sigma-patja, jossa me aiotaan viettää meidän haayötä. Sigma-patja on siis Jeesuksen vanha patja, jolla Juhani nukkuu vielä tänäkin päivänä. Mitä sä teet? Mitä? Kannan tätä legendaarista Sigma-patjaa, mikä on kuorutettu, en pysty sanomaan mille. Mä en oikeesti haluaisi uskoa, että Juhani nukkuu tossa niin kuin miten piereskelty voi yksi patja olla. Täällä on myöskin Sigma-patja. Muista sitten pestä Sigma-pallot. Sinä peset ne. Vähän niin kuin aikamme suurin filosofi Niilo 22 aikoinaan totesi. Jokainen ihminen on kangasvärjääjä. Voin sanoa, että vaikka sitä itse huomaa sitä juttua, niin kyllä se välillä sitten joskus sen huomaa, että on kangasvärjääjä. Kun ei ole moneen päivän käynyt pesulla, niin sitten sen huomaa, että... Onkin kangasväriä ja näin. No, somekissa tuli sitten raskaaksi Sigma Ballsille, ja Sigma Balls Sigma tyyliin vaihtoi somekissan johonkin puumaan 3 viikon avioliiton jälkeen. Mutta tämän jälkeen somekissan sarkastisten TikTokien joukkoon ilmestyy muutama ihan normaali meikkivideo. Somekissa varmaan yritti tällä tavalla hieman kepillä jäätä, nähdäkseen miten normaalit videot menestyisivät TikTokissa. Sillä pian somekissa lataa videon, jossa hän selittää, että somekissa hahmon tarina on loppunut. Syyksi somekissa antaa sen, että hänen lähipiirinsä on joutunut maksamaan somekissa hahmosta liian suuren hinnan. Hän ei tarkenna tässä, että mitä tää sitten tarkalleen ottaen meinaa, mutta mä veikkaan, että somekissa on kerännyt paljon vihaajia näistä poliittisista TikTokeista ja Juhani Sigma Ballsin kanssa esiintymisestä, jotka nyt häiritsee hänen lähipiiriään. Ja siis en tiedä, vaan mä vahvasti veikkaan. Mun mielestä on kyllä tosi ikävää, että somekissa on päätynyt tämmöiseen tilanteeseen, missä hän kokee, että satiirin tekemisen lopettaminen on paras ratkaisu. Koska meikäläinen kyllä arvostaa tommosta anything for views-asennetta, kuten te olette saattaneet huomata. Joten tosiaan, jos te haluatte tukea mun kulmikasta kontenttia, niin käykää tilaamassa tarroja osoitteesta jusunbalsit.com. Meitsi käy sitten tän näköisen plugin luona. Okei, se saattaa olla vähän outo äijä, mutta se on chilli, mä lupaan. Ja käyn hakemassa sieltä kissan minttua. Kiitetään tähän loppuun vielä superkiitoksia. Kuunnelkaa tätä varakasta ES-nauttiaa. Siis ehdottomasti Lassi Kuhlmanin kanssa grillaaminen on 5/5. Kiitos suuresti, Juksutin. Musta tuntuu, että asia on saattanut tulla selväksi. Ehkä Lassi kokee olevansa heteronainen. Asia saattaa olla näin. Kiitos sinullekin 5 eurosta. Tilaa, jos tilatututtaa. Tykkää, jos tykätytyttää. Se on Jusu täällä taas. Kiitos ja moi. Tai jotain, en mä tiedä oikeesti. En mä rehellisesti tiedä enää. Mun on pakko chaseaa, klautti et saa fyrkkaa. Joten ylös ja duuniin rahan takii, taas mennään rahan takii. Juhani on varmaan 75.